Tiedä miksi mä en mene. Mäpä tiedä missä vika on. Hyi vittu, sä oot hyvä pelaan! Ei kun ne botit nyt juoksee tuolta vaan. Yksi ainakin pitää, mut se... Siis vittu... Sharkki anna vaan! Mä tuun sunkaan midistä. Vittu. Se oli avikka. Perkele. Ota eissi vaan. Täällä on vika. Täällä on vika. Missä? Tos. Meet tosta ja se piikkaa siinä. Botti. Don't kill him. Give him ace. Rade nää omat. Cave, pushing cave. Nice. Ei kai molotov. Arru. Both was ramp orange. Just try, trust me. Boom! Mä en osaa sanoa. Tää on niin vitun lihava tää vihreä. Tää ei ymmärrä pelistä vittu mitään. Tää on... Tää vittu.